Otan taas videota Minecraftista ja tähän on tullut päivitys, tähän on tullut tällaisia, että näitä ovi auki ja tällaista, että laittaa vaikka tuohon TNT, sitten vaikka laittaa tähän näin ja sitten tähän tällainen tähän. No niin, nyt se pitäisi räjähtää kohta. Noin. Ja tässä jaksossa olisi tarkoitus, että me kokeillaan tällaista, mitä meille on tullut tähän päivityksenä. Eli katsotaan mitä meille on tullut. Nuo on ollut jo jonkun. No tänne on tullut jotain. Eikö joo, nyt mä tiedän ehkä tää on. Tää pitäisi olla semmonen, että mikä aukaisee ovia kans. Saattaa olla. Lyö sitä. Mursu. Niin. Niin. No kuitenkin. Ja sitten tänne on tullut tällaisia ovia esim. No. Iron. Tällainen. Ja sitten on tullut tällaisia. Tällainen. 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 Ja tällainen ja tällainen ja tällainen ja tällainen. No, sinne meni jo yksi. Sitten tällainen. Ja sitten tällainen. Ja sitten tää on se normiovi. Tällainen ja tällainen. Ja no niin. Tällainen. Eli ja sit ootapankohan tähän tullut tällaista. Ei varmaan oo tullut. Räjäytäänpä tuo, niin nähdään mitä siellä on. Ja silloista siellä olisi ollut. Ja sitten tänne. No niin, no, tällaisia tänne on tullut. Mä en tiedä kyllä mitä ne tekee. Eli tää. Sitten mitä tapahtuu? Minecrafti. Missä sinä olet? Ikinä on täällä. Tuossa. Siinäpä vasta hyvä Minecraft. Noniin. Ihmettä. Mitä ihmettä? Katsotaanpa onko tänne tullut lisää eläimiä.